Kiitos erittäin vilkkaasta keskustelusta ja hyvistä yleisökysymyksistä. Ja nyt meillä on vielä kaksi lyhykäistä kommenttipuheenvuoroa ennen tilaisuuden päätöstä tähän keskusteluun. Ja ensimmäiseksi pyytäisin Sanna-Mari Jyränkosken Keski-Suomen Yrittäjistä tähän. Ja kysyisin, että minkä erityisen asian haluaisit nostaa itse esiin agendasta tai tästä keskustelusta? No ensinnäkin lämpimät onnittelut Keslille. Teette tosi hienoa työtä ja mukava, että sitä täällä iltapäivässä juhlitaan. Ja kiitos Arjalle loistavasta esityksestä ja paneelisteille monista näkökulmista. Ja nyt kun tuohon agendaan mennään, niin mä tykkään siitä, että se on noin kokonaisvaltainen tahdon ilmaus. Ja sittenhän sitä seuraa myös teot. Eli tämä liikunta heidän osalta, jotka eivät liiku vielä riittävästi tai liiku paljon, niin ei voida niin kuin nojata pelkästään ihmisten omaan tahdon voimaan. Se ei tule sillä tavalla tämä homma onnistumaan. Ja nostaisin tämän, mitä siellä oli kirjattu, että pitäisi olla tällainen läpileikkaava teema henkilöstöstrategioissa. Ja olen kyllä sitä mieltä yrityksissä ja muissa organisaatioissa, että me saataisiin liikkuminen osaksi arkea. Että sen ei tarvitse olla sellainen erillinen päätös, joka sitä tahdonvoimaa vaatii. Tahdonvoimaa vaatii niin moni muukin asia, se kuluu meillä siinä päivän aikana, että me niin kuin hupsahdettaisiin liikkumaan ihan huomaamatta. Ja tämähän on niin kuin meidän yhteiskunnassa mennyt tosi vähin nykyään. Ja väitän, että niin kuin johtaminen on tässä aika tärkeässä asemassa työpaikoilla. Ja sitten mä tuun Keski-Suomen Yrittäjistä ja ollaan ilolla tätä agendaa viemässä eteenpäin ja nostan sitten niin kuin yrittäjät esiin. Yrittäjyys on kasvava ilmiö ja yksin yrittäjyys sillä tavalla, että ollaan Y-tunnuksessa yksin, mutta tehdään muiden yrittäjien kanssa verkostona. Ja tämmöisessä tekemisessä se oma hyvinvointi kyllä niin kuin vielä erityisesti korostuu ja suoraan vaikuttaa myös, miten siinä bisneksessä menee. Et pitäisikö tästä tulla ihan sellainen asia, että niin kuin liikunta, hyvinvointi integroidaan suoraan osaksi liiketoimintasuunnitelmia? Startup-maailmassahan näin tehdään, että se on niin kuin suoraan rakennetaan sieltä yrittäjän ja tiimin hyvinvoinnin kautta se yrityksenkin kasvu, mutta pitäisikö tämä niin kuin ihan kaikenlaisiin yrityksiin tuoda? Ja sitten vähän isommissa yrityksissä pitäisikö olla sellainen asia, että hallitukset seuraa. Että jollakin tavalla niin kuin mitataan sitä, että miten tämä meidän organisaatio edistää liikuntaa, edistää hyvinvointia. Arkiseksi, normaaliksi, tekemiseksi, osaksi elämää ilman tällaisia niin kuin vaikeita päätöksiä, isoja lykrainvestointeja ja muita, että voidaan niin kuin lähdetään vaan tekemään ja sieltä se alkaa ne lykrahommat ja tuulipuvut ja muut tulla niin kuin sitten, kun sitä pohjaa on rakennettu sillä, että ollaan sellaisessa kunnossa, että niin kuin tällainen on mahdollista. Hyvä, kiitoksia. Aplodit. Aivan erinomainen. Nyt vasta tajusinkin tässä, että tässähän on tosiaan tämmöinen hauska kaksoismerkitys, siis liiketoimintasuunnitelma. Että siellä on se business ja sitten liikkuminen samassa olisi. Hyvä, kiitos oikein paljon.